ja kilpaa ajamassa Ari Moilanen, Reijo Borgström, Reino Salmela, Pekka Korpi, Ari Hartikainen, Manu Vanha-Rauola, Pertti Puikkonen, Ilkka Korpi, Antti Teivainen, Anssi Niininen ja Hannu Nyman. Lähtö 7 Suomen hevosten 2100 metrin linjalähetys. Enintään 30 000 euroa tienanneet ravurit ovat radalla poissa numero 9. Sata metriä starttiin. Lähtö on hyväksytty. Laukan ottaa 4 Hiskin Heppu ja epätasainen on kiihdytys. 7 Huvin Vikuu. Pertti Puikkosen lennättämänä kohti keulapaikkaa, mutta 10 Junka Punka Antti Teivainen pyrkii vastaamaan. Jää kuitenkin johtavan kantaan. 12 Varjonova ottaa lyhyen laukan. Keulapaikalla 7 Huvin Vikuu. 10 Junka Punka varjostaa. Letkaan kolmanneksi 5 Enrico. Siellä 4 kohti takasuoraa 6 Paola. 5. tulee toiselle kohonnut numero 1 RR Tuike ja tämän kantaan 8 Kakee. Sisärataa etenee 4. numero 11 100 Salamaa. Pääjoukkoon pyrkii mukaan 2 B Riitu. Hieman rakoa 3 Vilman Vili, 12 Varjo Nova ja reilumpi rako tulee 4 Hiskin Heppu puolikkaan. Väliaika on 25.5. Ja johtopaikalla Pertti Puikkosen ajama numero 7 Huvin Vikuu, 10 Junka Punka Antti Teivainen nousee toiselle johtavan perään näin Ari Hartikaisen 5 Enrico ja toiseen ulos Manu Vanha-Rauolan 6 Paola. Toista rataa kolmantena 1 RR Tuike, Ari Moilanen ja tämän takana Kake ja Ike, valjakko numero 8 Kake ja Ilkka Korpi, kolmanteen sisälle Anssi Niinisen 11 100 Salamaa, pääjoukosta hieman kaulaa 2 B Riitu, Reijo Borgström, reilumpi rako numero 12 Varjo Nova ja Hannu Nyman. Numero 3 Vilman Vili otti laukan ja se on pudonnut nyt viimeiseksi. Reino Salmela ohjastaa. Tämän ohitti 4 Hiskin Heppu ja Pekka Korpi, kun kierros täyteen ajassa 25.5. Kunkkarilegendat vastaan Vermon kuninkaalliset pitävät kiirettä. Reippalla tahdilla on menty ja rivakasti jatketaan etukurviin. Numero 7 Huvin Viku on kärkipaikalla ja 10 Junka Punka tulee toisella, mutta laukkaa nyt. Junka Punka sortuu laukalle, numero 6 Paola kävi kolmannelle, mutta pääsee etenemään nyt toista rataa, kun Junka Punka laukalla alta pois. Johtavaa varjostaa 5 Enrico, takanaan 11 100 Salamaa. Siellä 5 viimeiselle takasuoralle, numero 1 RR Tuike, tämän tuntumassa etenee 8 Kakee, sitten sisällä 12 Varjo Novaa ja toista rataa 2 B Riitu, kun kolmas väliaika on 27.5. Viimeinen 500 käynnistyy maaseudun tulevaisuuden kunkkarilegendat vastaan Vermon kuninkaalliset lähdössä ja keulapaikalla 7 Huvin Viku. Kupeelle etenee vauhtia vaatimaan 6 Paola, 3. rataa 1 RR Tuike, kannollaan 8 Kake, toisessa ulkona 11 100 Salamaa, lähinnä johtavaa sisällä 5 Enrico ja kärkiryhmässä mukana 12 Varjo Nova. Edellä menevien kyydistä tippuu numero 2 B Riitu ja maalisuoran auetessa numero 7 Huvin Viku on jäämässä Ikeen alle. 6 Paola painostaa voimakkaasti ja 3. rataa tulee 1 RR Tuike, 4. rataa 8 Kake, välistä 11 100 Salamaa, Manu Vanha-Rauola, Ari Moilanen ja Ilkka Korpi käyvät voittovääntöä ja Moilasen 1 RR Tuike rutistaa numero 6 Paola, Manu Vanha-Rauola ulkopuolella, mutta ei pääse edelle, ei millään, voitto on 6 Paola ja Manu Vanha-Rauola. Viimeiset 500 metriä, 26.0.
Tässä vaiheessa hyvä yleisö, kun tulojärjestystä vielä selvitetään, niin muistutan siitä, että tuonne varikkoalueelle pääsee siis näitä huutokauppavarsoja ihastelemaan. Huutokauppa käynnistyy tunnin ja 10 minuutin kuluttua 16.45. Ja voittajaesittelyn jälkeen kaikki legendalähdön ohjastajat saapuvat tänne podiumille ja heillä on sitten myöskin yllätyslahjoja yleisölle jaettavana. Eli tämä noin 10 minuutin kuluttua voittajaesittelyn jälkeen kaikki äskeisen lähdön kuskit saapuvat vielä kerran esittäytymään. Lähdön 7 voittaa numero 6, Paola. Maaseudun tulevaisuus kunkkarin legendat vastaan Vermon kuninkaalliset. Lähdön voittaa numerolla 6 kilpailut Paola, kasvattajan Eija Talli. Omistaja Sevefield Oy Nakkilasta, Kari Puosi valmentaa ohjissa Manu Vanharauvola. Ja voittoaika 26.4. Satakuntalaiset juhlivat aivan kuten Vermon kuninkuusraveissa vuonna 1992, eli 25 vuotta sitten. Tavallaan aika oikea voittaja sillä lailla ajateltuna. Manu Vanharauvola, teidän perheen Tamma Vipu voitti silloin kuningattaren seppeleen. Millaisia muistoja niistä ajoista? Toivottavasti ääni kestää, mutta toi... Herkistikö? Herkisti aika lailla. Mietin, kun ajoin tänne, että kestääkö ääni. Ajattelin, että... Isäkin voitti silloin 25 vuotta sitten se päätösmatka, niin täytyy yrittää samaa ja kaikki meni tänään niin hienosti kuin olla ja voi ja hevonen oli hyvä. Eli Sakari Vanharauvola muistolle tämä. Aivan täydellisesti. Sinä olit silloin vähän päälle 30, millä tavalla osallistuit Vipun elämään? No Vipu oli kilometrin päässä meidän tilan. Isällä oli siellä oma talli ja kyllä mä aika paljon osallistuin, niin silloin tällöin ajoin lenkkiä ja kilpailupaikoilla sitten niin toi jäähdytteli ja olin silloin puolhoitaja. Kylläkin isä teki pitkälle kaikki itsekin, mutta kyllä se semmoista hiukan pystyin auttamaan. Se oli kaksinkertainen ravikuningatar, on toki edelleenkin, vaikka Vipustakin on aika jättänyt. Täytyy merkitä aika paljon teidän perheelle. Kyllä se on niin iso hevonen meillä on ollut, että en tiedä pystyykö koskaan saamaan enää semmoista samanlaista, mutta aina toivotaan. Mulla on Vipun jälkeläisiä siellä vielä, että jos niistä joku lähtisi hiukan emänemänsä malliin menemään. Niin. Eli raviurheilun perinteet jatkuvat teidän talossanne? Kyllä, mulla on 12 hevosta tallissa ja kyllä siellä Suomen hevosia pääasiassa, että yritetään, mutta ei ole nyt oikein viime aikoina ollut hyvä kulkija, että katsotaan, jos saataisiin. Nyt oli aika hyvä kulkija tämä Paola, kerrohan juoksusta. No se meni kyllä niin nappi kuin nappi voi mennä, kun se on vähän arka lähtemään. Sitä ei tarvitse koko matkalla mitään pyytää, kun tasapainottaa vaan. Ja se meni sillä lailla, mä sain ajaa oikeastaan kuoleman paikan aikalla rauhassa. Ja loppu suoralla ja kaarteessa niin tuli takaa miehet, jotka piti ääntä tarpeeksi, että se heräsi siihen, että ei mun tarvinnut palikoa tasapainottaa. Joo, sinä vaan istuit kyydissä ja nautit. Kyllä, nimenomaan nautin. No nyt ollaan taas Vermossa. Kuninkuusravit käsillä ja sinä olet tietysti paras mies
kertomaan nyt terveisiä Vermon kuninkuusravi-yleisölle. Mitä haluat sanoa? No tämä on ravikansan niin hieno kansanjuhla, että toivottavasti ilma paranee. Täällä tunnelma on ihan ainutlaatuista. Olen itse ollut paljon tuolla yleisön puolella. Kaikki on niin hienoa täällä. Kyllä tämä on semmoinen vuoden kohokohta. Kerro joku hyvä muisto vuodelta 1992 sieltä Vermosta. Joku sattumus tai tarina? No, sen mä sanoisin ensin, että Ruokosen Jormo ajoi hienilla samat lähdössä kuin isä ja päätösmatka ratkaisu matkalla, niin hän lähti Hianin kanssa kuolemanpaikalla pitämään niin kovaa vauhtia, että se avasi oikeastaan vipulle se voittomahdollisuuden. Ja täytyy niin kuin siitä kiittää vieläkin Jormaa. Hän teki se oikeastaan sen tähden, että kun hänelläkin oli vahva hevonen, niin, mutta hän sanoi jälkeenpäin, että hän ajatteli, että kukaan ei jää pussiin sit siinä reissussa, ja se meni hienosti. Urheilumiehen puhetta. Urheilumiehen puhetta, ja samaten tuli mieleen tuossa, just kun Ilkan kanssa ajettiin, niin isä sanoi, että maalintulon hetkellä Ilkka ajoi rinnalle ja onnitteli jo. Hän oli itse sillä tähtipiirron kanssa niin yhdessä suosikilla ajamaan, mutta tiesi maalin tullessa jo, että vipu voitti. Se oli hieno päivä, niin on myöskin tänään. Hyvä Vermon kuninkuusravi yleisö, legendalähdön voittomatkaa Eurajoelle, vipun ja Sakari Vanha-Rauvolan muistoa kunnioittain Manu Vanha-Rauvola ja Paola. Ja voittaja onnittelemassa Maaseudun tulevaisuuden toimituspäällikkö Jussi Martikainen, Maaseudun tulevaisuuden raviteeman tuottaja Antti Savoloinen, Vermon hallituksen jäsen Mikko Salminen ja Vermon toimitusjohtaja Pia Blom Johansson. Kari Puosi, mahdot olla iloinen, että nimenomaan Manu Vanha-Rauvola tuli teidän hevosenne ohjastajaksi. Kyllä, ja se ei ollut todellakaan mitään sattumaa, että Elitloppetissa satuttiin samaan paaripöytään. Juhlittiin Paulan edellistä vermovoittoa ja pyysin silloin, että Manu ajaisi ja suoritettiin ajopalkkiakin jo saman tien, mutta nyt Manu saa bonukset kyllä. Lämpimät onnittelut vielä voitosta ja tässähän teillä tuleva kuningatar kisan Tamma. No näin kovasti toivotaan ja uskotaan. Onneksi olkoon ja hyvää viikonloppua Kari Puosi. Kiitos. Se on sitten kunniakierroksen paikka ja hetken kuluttua kaikki legendat vielä tähän podiumille kerran esille ja jakamaan yleisölle yllätys muistolahjoja, mutta täällä yleisössä varmasti paljon sellaista väkeä, jotka olitte paikalla 25 vuotta sitten 1992 Vermon kuninkuusraveissa. Silloin kuningattareksi seppelöitiin eurajokelaistamma Vipu. Ja sen ohjastaja Sakari Vanha-Rauvola. Ja nyt heidän muistoa kunnioittaen tätä perinnettä ylläpitäen lähtevät satakuntalaiset väkivahvat jyrät Paola ja Manu Vanha-Rauvola vielä kerran Vermon kavio-uraa kiertämään. Onneksi olkoon!
Ja hetken kuluttua palkitaan kaikki legendat ja tulojärjestys. Lähdössä 6 Paola, 1 RR Tuike, 8 Kake ja nyt voidaan ottaa Toto tulos myös lähdöstä 7. Paolan voittajakerroin 15.93, sijakertoimet 3.68, 1.70, 3.71, kaksarikerroin 28.09 ja lähdön vaihto 27 946 euroa 7 senttiä.